Tervetuloa uuden videon pariin. Ja kello 9 tai vähän vaille 9 lauantai aamu. 10. päivä 9. ja tänään toi Wheel Speeders tapahtuma. Me lähdetään Inkakaan sinne. Mä oon siellä tosiaan jonkinnäköisellä osastolla sitten edustamassa tätä omaa kanavaa ja siellä mukana. Alphardi on toinen auto, mikä tulee messiin. Sillä saadaan kuljetettu kamat kätevästi sinne ja sitten haetaan tuolta työpaikalta toi chaseri. Nyt on totta kai kylmä aamulla, mutta päivällä pitäisi olla 15 astetta. Tosiaan aikaisemmin oli se yksi harmonta homma niiden lippisten ostajien kesken. Nyt sain eilen renkaat vaihdettu tuohon chaseriin ja mä ajattelin, että tänään jos tulee sinne, niin mä teen kyydityksen sitten siellä radalla pari kierrosta. Mä otan tästä nyt viimeiset tavarat messiin ja pikkuhiljaa liikutaan sitten tuonne Vantaalle päin. Siis tää Alphardi. Tää on jees, tää mahtuu ihan julmettomasti tavaraa. Toki työpaikat pitää ottaa vielä tavaraa mukaan, mutta tossa on niinku tuolei, sohvaa, tuommoista terassikalustetta, rekvisiittaa. Tuossa viime tipas tuli ajatus, että voisi ottaa niinku mukaan, niin mä otin nyt kaikki mukaan. Katsotaan, minkälainen osasto saadaan siihen tehtyä. Ei siis mitään kummasta ole niinku tiedossa, mutta jos edes jotain pientä. Alphardi on lastattu täyteen. Nuutti omalla chaserilla ja sitten Mikko omalla aristolla. Lähdetään valuun nyt tuonne Vantaan sirkuitille päin. Joo, eli saavuttiin nyt tänne Vantaan sirkuitille ja tossa on jo ensimmäinen osasto paikallaan ja me tullaan tähän viereen sitten. Nyt me ruvetaan käytännössä purkaa tavarat, telttaa ja näin edespäin ja sijoitellaan nämä autot sitten myöhemmin tuohon paremmin. Saatiin tää meidän osaste nyt vihdoin nippuun ja chaseri on tossa ja tuossa Alphardi. Ja ei tässä mitään sen kummosempi ole, istumapaikkoja ja lippiksiä tossa vähän ja ihan tämmönen perussetti tähän nopealla aikataululla. Siis mä en kestänyt niin kauniita. Ihania. Täällä tosiaan kollegat laittanut BC Racingin ja JDM Outletin delta pystyy ja siinä on sitten Gladio myytävänä ja sitten iskari ja suojapusseja tossa esillä. Ja Inka sitten tosta äsken Kanja Koblelta. Parit tarrat ja tommosen tsurikava hommas. Joo, semmoset. Nice. Onks hyvä fiilis? Jouduttiin ottaa tosta toi seinä pois. Tuuli nappas niin kovaa siihen kiinni, että tää lähti oikeesti repeä tuolta joka puolelta irti. Niin napattiin sen veke. Aika paha ja tiukka mutka, missä tällä hetkellä eri hinauksen auto, niin viime kerralla kun oli tää tapahtuma, siellä oli pari kolme autoa tossa kaiteen luona ja tänään on ollut varmaan joku neljä autoa ainakin. Sieltä lähtee nyt joku uudehko mersu pois sitten hinaamalla. Pois muuten, just tulitte ja... Otetaan tosiaan ihan rauhallista ajoa vaan. Niin. Joo. Mä en oo itekään radalla vielä kertaakaan. Thank you.
Tosiaan käytiin Kalle kanssa kokeilemaan chaserin radalla ja sitten myöhemmin käytiin Iika kanssa myös. Ei sen kummemmin tällä vedetty kuin varmaan 10 kierrosta kaiken kaikkiaan. Jees, tapahtuma on ollut ja kalustoa ja väkeä täällä on aika paljon. Meidän osalta nyt on tapahtuma tässä. Mä lähden Inkan kanssa mukaan. Päästetään sitten Inkan äiti kotiin päin. Se on vahtimassa tällä hetkellä venkkuun ja sitten pellaa, niin mennään tonne Mäntsälään päin. Joo, tosiaan sai tommosen niinku harrasteosaston tyylisen palkinnon sitten ja kiitos siitä. Venkkuhan nyt oli ihan ihmeessään siitä. Semmonen tapahtuma takana. Minä kiitän kaikkia, ketkä tulitte jutuille. Kävitte kattoo meininkiä, autoa, kaikkea, niin kiitos kaikille. Voiks mulla niinku Nate Diaz? Sulla on niinku kamala. Mä oon Joona, IDM Autopista. Auto myyjä ja yleismies Janturi. Milloin sä oot aloittanut? Mä aloitin tän viikon maanantaina 12. päivä syyskuuta kello 9.00. Mitä kaikkea sä teet täällä? Täällä Vantaan toimipisteellä toimii automyyjänä, myyn autoja, vastailen yhteydenottoihin ja ihan yleistä häröilyä. Joo. Otetaan uudestaan. Mitäs teet täällä? Mä oon automyyjä täällä Vantaan toimipisteellä. Yleistä häröilyä. Joo, Joona on meillä uusi automyyjä tosiaan, kollega. Mitä auto Joona sut löytyy? Mut löytyy Satko Chaseria ja sitten tommonen Toyota BB1. Joona löytyy täältä mun vierestä sitten tuosta pisteeltä. Ottakaa hei somet haltuun. Somet haltuu. Modassakka Joona. Ja Joona JDM Auto. Jeps. Ja piikkilankaa enkelin kasvosi. Joo, elikkä Jesse tosiaan lähti tonne Kaarinaan, sinne avattiin se uusi toimipiste ja sitten Joona tuli uudeksi myyjäksi tänne Vantaan toimipisteellä. Minä ja Joona hoidetaan automyyntipuolta ja sitten no kolmas kaveri ei ole tuossa, Miksu sitten tekee noita avustavia hommia tuossa, eli laatii kaikki myynti-ilmoitukset, nappaa kuvat ja pyörittelee näitä autoja täällä ja semmoista. Miksusta äsken mainitsin, niin siinä itse herra. Miksu, tuu kertoo kuka sä oot ja mitä sä teet täällä. Ollaanko me aikaisemmin esitelty sua? Joo. Mä oon Miksu. Joo. Mä teen täällä kaikkea muuta, paitsi myy autoja. Mitä kaikkea sä teet? Mä siivoon lattia. No mä oikeastaan järjestelen noi autot, kun ne tulee tänne huoltoon ja katsastukseen. Ja pyrin saamaan nää niinku logistisesti kuntoon kaikki, että saatais nopeasti ne myyntivalmiiksi. Hoidon huoltoon osia maailmalta tilaille niitä sitten, kun kaikkea ei saa ihan joka Motonetista. Kaikkea erikoisjuttuja. Kyllä vaan. Tällä kokoonpanolla me ollaan tässä tiskin takana. Tervetuloa. Samu, mitä jäbä vääntää täällä? Grillmaisteri. Mitä vähän safkaa tässä pojille, että nälkä näytti olevan. Meillä on tänään grillipäivä nimenomaan. Grillipäivä, joo. Samu hoitaa. Mitä duunaa? WhatsAppailet. Mitä se semmonen? Se on meidän yhteisön luomista, että saadaan hyvä tunnelma tänne. Joona.
Joo. Mitä jääpä duunaa? Vähän kauppaa. Vähän ekaa kauppaa. Ekaa kauppaa? Ekaa kauppaa. Tsemppi. Kiitti. Ensimmäiset kaupat ja pikkuhiljaa eka viikko myös takana. Nyt on tunnarit saatu kaikki kondikseen ja kaikki muutkin hilppeet. Ja siitähän nyt lähtee sitten eka automatkaa. Tää tosiaan meille tuli, sitä justiinsa kuvattiin ja saman tien siitä lähti sitten koeajolle ja asiakkaalle matkaa. Heitä tuuletukset vielä.